499. Mä tuun pelastaa teidät kaikki. Boom. No niin, morjesta. Mun nimi on Mikko, show resepti, jossa tänään valmistetaan herkulliset ja rapeat ranskalaiset airfryerissa. Korean kanansiipivideossa mä lupasin, että jos mä saan 500 laikkia, niin jollekin lähtee tuotepaketti pikapuoliin. No 500 laikkia meni heittämällä alle vuorokaudessa. Kiitos kaikille videosta tykkäjille. Toivottavasti tykkäsitte oikeesti. Mut lupaukset pidetään, ne katsotaan mitä voittaja tulee saamaan. Eli Korean hengissä pikkasen nuudeleita. Sit tullaan tässä jaksossa käyttää majoa. Tai kahta erilaista majoneesia, itse asiassa poppamiehän toi toinen savonaioli, sitten sirachaa, habanero ketchupia, gochujangia, mitä käytettiin siinä viime videossa, ja sitten tietenkin kastikepulla, jolla voi tehdä noita herkullisia kastikkeita. Arvontaan osalliset kommentoimalla ihan mitä vaan tonne alas. Suoritan arvonnan vielä syyskuun 2020 aikana. Ja shoutout www.resepti.shop, jos et jaksa venaa näitä tuotteita tai luota onnees, käy poistaa tästä alakerrasta deskistä. Nyt mennään niissä reseptiin. Nautinnollisia katseluhetkiä. No niin, sit lähdetään kokkailemaan ihan ensimmäisenä tietenkin veitsi teräväksi ja kattokaa nyt jälkeen. Sen jälkeen kolme perunaa, uuniperunaa, joista me aletaan leikkaa tällaisia suurin piirtein samanpaksuisia ja kokoisia pieniä tikkuja. Mä itse tykkään tällaisista vähän paksummista, mutta voit leikata pienemmäksi jos haluat. Sit heitää kulhoa kaikki noi tikut ja kun huomataan, että tää meidän kulho on aivan liian pieni, niin otetaan sitten isompi kulho ja heitetään sitten sinne ne. Koska meidän täytyy täyttää toi kulho nyt vedellä ja antaa noiden perunoiden hengailla tuolla jonkin aikaa. Mä itse annoin noin tunnin. Tää on sen takia, että toi ylimääräinen tärkkelys lähtee irti noista perunoista ja sillä tavalla saadaan sitten rapeampia ranskalaisia. Sit kun tunti on täynnä, niin tommonen liina tai vaihtoehtoisesti talouspaperia tommoselle alustalle. Sit asetellaan noin ranskalaiset siihen hienosti ja aletaan kuivaa paperipyyhkeellä tai sit tollasella keittiöliinalla. Sen jälkeen ripotellaan vähän suolaa tuohon päälle ja mitä se suola tekee, niin se irrottaa tavallaan ton nesteen tuohon pintaan. Tai en minä tiedä auttaako se mitään, mutta näin mä sen itselleni haluan järkeillä. Sitten tosta on helppo vaan kuivata toi pinta niin kuin näkyy. Airfryerin ohjeiden mukaan ranskalaista 180 astetta noin 30 minuuttia. Pistetään se alkuun tuohon 15 minuuttiin ja sen jälkeen sitten kääntö. Perunahan tosiaan 80% vettä, joten et sä näytä niinku liikaa tässä vahingossa ala kuivattaa. Sitten heitetään tänne kulhoon, rypsiöljyä alle sekä päälle. Tuommoinen terve sekoitus vielä päälle, että tuo öljy sekoittuu kunnolla noihin kaikkiin ranuihin. Sitten heitetään ne tonne airfryerin koriin, jonka jälkeen laitetaan ranut lämmittelemään. Sen jälkeen tehdään tämmönen yksinkertainen, mutta herkullinen kastike näistä aineksista. Ja jokuhan teistä tuleekin tutuksi näiden aineiden kanssa, mutta joka tapauksessa tää on erittäin helppo kastike tehdä. Eli laitetaan majoneesia yksi osa, aiolia yksi osa, shirachaa yksi osa ja ketchupia yksi osa. Sit kun on sekoitus ja kastike on valmis. Ja nyt semmonen huomio, minkä mä tein, niin noin 10 minuutin välein kannattaa aina pikkasen heilutella noita ranskalaisia. Varsinkin jos sun kori on yhtä täynnä kuin mun kori. Aika alkaa tulee päätökseen, joten katsotaan mitä me ollaan saatu aikaa. On rapeeta ainakin. Okei, se on siinä. Ranut näyttää ihan hyviltä, rapeilta. Otetaan maistiainen. Kokeillaan tosta eka ilman mitään kastikkeita. Todella hyvä. Kastikkeen kerran. Oh wow, oh wow. Tää kastike on oikeesti ihan törkeä hyvä, kannattaa maistaa.
No, nää nyt on perunoita, ranskan perunoita, mutta erittäin hyviä sellaisia. Ei tietenkään ihan yhtä rapeita kuin frittikeittimellä. Tai tuntuu siltä, että tuo rapeus ei ehkä kestä niin kauaa tässä airfryerissa, vaikka ne saakin tosi rapeiksi. Mut sit taas toisaalta ei oo sitä öljyä, eikä sitä putsaamista mitään frittikeittimen kanssa. Kyllä mä tosta vehkeestä dikkaan aika paljon. Tää jakso alkaa tässä. Muista tilata kanava, jos tykkää tästä sisällöstä. Ja niinku alussa puhuttiin, kommentoi tonne alle, niin voit voittaa jotain kivaa. Seuraavaan jaksoon. Adios. Oikeesti sairaan hyvää. Ja todellakin jää koukkuun.